Terve vaan. Tässäpä taas ollaan harventelemassa. Vielä on jotain välissä jo. Sieltä koevua otetaan. Tääkin oli osittain kuiva tämä. Sieltä lähtee. Lenko on kyllä yleensä. Ei tätä saa tukkia, ei se on niin lenko, että se on pakko panna kuituun. Tässä on heteet tuossa ihan lähellä, niin on niin rehevä kasvu, en tässä hyvin kasvaa kyllä puu. Kuusikko tähän näkyy jäävän. Kuusen kasvupohja on. Nuo taitaa vielä olla meidän puolella. Pitää ottaa nuo koivut tuolta vielä pois. Kyllä ne jouttaa. Se on tähän mehtään jo liian pieneksi jäänyt. Tähän tuolta pois. Tehdään vaikka tälle puolen tuohon. Tuossa olevan 3 metriä. Siinähän vielä pari. Ja tuo isokin näyttäisi joutavan. Tässä on niin märkä kohta, että näyttää jo lahova osa näistä koivusta. Siitä 3. Saanko me tuotosta otettua nyt jo? Kyllähän tehdään vastasahaus, niin se lähtis helpommin siitä. Tulee niin pitkä kanto tuohon koivuun kyllä, että katsotaan nyt mitä se. Mitä se sitten tulee? Ois lähtenyt ilman vastasahaustakin kyllä. Oho, putos kourastakin ja siinä on 3 metrinen. Kyllähän tämä mopoksi käy, jos aletaan vertaamaan oikeisiin mehtäkoneisiin. Niin. Mutta kyllä tämmösen isäntälinjan hakkuisiin niin on meidän tarpeet kyllä ihan täyttänyt kyllä. En mä tuon koivun tuolta vielä käy hakemassa. Tuossa tuli hyvin oli puita, tuli paljon. Iso kasa tuohon. Saatu kääntymään tuonne. Ja kyllä jo tästä tuossa on, näkyy tyveessä joku vika tuossa puussa. Hän pajettaa jo kohta yltää tästä. Otetaan tuosta noin. Niin. Tehdään ensin tuosta.
tasan 3 metriä. Tuostahan on hyvä katsoa seuraavasta. Vittuus. Tulee liian pitkä ja tämä tästä otetaan. Siinä on joku risu on jäänyt mulla siihen. Mä tämän viime viikolla raivasin, niin risu on jäänyt tuohon, mutta noin saatiin pois tuosta. Lähemmäksi lyhempi kanto. Sieltä lähtee. Hyvin tässä on voimaa. Tuosta. Toivottavasti saanko tuosta tukki vielä. 4-3, no siinäpä se ois just. Siitä tulee vielä yksi pitkä kuitu tehdään. Katsotaan tuonne noin, tuossa on vähän tuosta ojan tapaista, mutta mahtaa jo olla niin ummessa, että ei enää oo sillä virkkaa. Ja miten mä otetaan tuolta, kun näkyy lahoavan niin nämä koivut tässä. Vanhoja koivuja on jo, niin tämäkin on jo lahoa, niin se jouttaa. Paljonko on? Nyt on lähellä jo. Olisiko siitä vielä 2 haarane näkyy? Kyllä me sitä vielä tehdään. Lähteekö sitä oksa jäi siihen kiinni? No, se sitä kyytiin saa sitä.